Haloo ja kiitoksia Tuomas, Hannele ja Anni tässä vaiheessa. Heti käsi pystyyn, jos on, niin esittäkää kysymys. Muuten meidän kello 2 takaraja tulee nimittäin vastaan aika pian ja me kiirehditään eteenpäin, jotta me ehditään vielä tuolta 2 alustusta ja sitten yhdessä elokuviin. Sopiiko näin? Jos teillä on kysymyksiä, joita ette tohdi heti esittää, niin täällä on paperia ja kyniä ja laittakaa ylös ne itsellenne ja voitte esittää ne vaikka sitten Amandan esityksen päätteeksi, mutta tulkitsenko mä nyt näin oikein, että olette tyytyväisiä ja ymmärtäneet kaiken tähän asti. Ilmeisesti näin. Jatketaanko Petrin alustuksella? Petri Janhunen, Jyväskylän seudun puheenjohtaja, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Testataan, kuuluuko mun ääni ilman mikkiä. Sitten. Jos kerran videoitaan, niin halutaan saada pekit pöyrit tuonne nauhalle, niin mitä siinä? Eli tosiaan, eli edustan täällä Jyväskylän Setaa. Eli Jyväskylän Setahan on Jyväskylän Keski-Suomen alueella toimiva seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen etujärjestö. Ja tarkoitus on niin kuin tarjota etuja ja virkistystä meidän jäsenille ja kohderyhmiin kuuluville. Ja meillähän yhdistys tarjoaa sitten myös näitä sosiaali- ja koulutuspalveluita sekä tiedotus- ja virkistystoimintaa toistona. Eli koulutuspalvelut tarkoittaa sitä, että koulutamme erinäisissä oppilaitoksissa, protuleireillä, käymme kertomassa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä, sateenkaariperheistä ja ynnä muista. Ja tätä ollaan tehty vuosikymmeniä Jyväskylän alueella. Sosiaalipalvelut meillä on hiukan vähempänä, mutta se, että tarjotaan yhteyksiä eri instansseihin, tehdään yhteistyötä mahdollisuuksien mukaan terveydenhoidon puolelle, jos kyselyjä tulee. Et viimeksi jyttyykö tämä opiskelijoiden terveydenhoitopuoli, niin juuri heidän kanssaan oli pieni tapaaminen, tuli tarvittavat materiaalit, eli sinnekin tiedotetaan. Ja tärkeintä toimintaahan meillä on nämä vertaisryhmät. Eli meillä on juuri esimerkiksi tämä transryhmä, joka toimii vertaistuellisesti vapaaehtoistyönä täysin ja on tällä hetkellä äärettömän aktiivinen ja kasvanut vuosien varrella enemmän ja enemmän, suuremmaksi ja suuremmaksi. Ja siellä on transsukupuolisten heidän läheistensä hirveän hyvä lähteä ponnistamaan elämässä eteenpäin, saavat sitä kautta asianmukaista ja oikeaoppista tietoa ja myös sitä kautta sitten ohjata oikeisiin paikkoihin. Sitten meitä löytyy nuorten ja opiskelijan ryhmä Pinko, eli niin kuin nimikin kertoo, nuoret ja opiskelijat on kohderyhmä, erilaisia peli-iltoja, elokuvissa käyntiä, yleisiä harrasteita ja ylipäätään tämmöistä toisiin ihmisiin tutustumista ja tapaamisia myös muualla kuin siellä baarin puolella. Eli on nyt sovellettu äärettömän hyvin heille, jotka ei halua sinne baareihin mennä istumaan musiikkia kuuntelemaan, vaan haluavat keskustella mieltään painavista asioista. Sitten löytyy BFAN-ryhmä, joka tarjoaa niin kuin juuri heille omakohdennettua toimintaa, tapaamista ja vertaistukea. Lisäksi Jyväskylässä alkoi viime syksynä ensimmäisenä keskusteluryhmä aseksuaalisuudesta. Ja tämä on iso päänavaus heille, koska aikaisemmin tämmöistä toimintaa ei missään ole Suomessa tarjottu. Ja tämä on äärettömän myös hedelmällinen yhteistyö heidän kanssa ollut. Et parhaillaan kymmenkunta henkilöä osallistuu ryhmätapaamisiin, joissa voivat keskustella, koska hyvin usein aseksuaalisuus ihmisellä voi olla, puhutaan haluttomuudesta, epäillään, että onko joku fyysinen tai muu psyykkinen vaiva, niin se voidaan myöskin poissulkea sillä, että ihminen on aseksuaalinen. Ja siitä nyt en enempää lähde yksilöivän, että siitä kannattaa netistä katsoa myöskin tietoa. Ja myös meillä on avoimet ovet torstaisin tuolla Mataran toimistolla, johon voi tulla tapaamaan
ihmisiä tulla kyselemään, ja sillä on ovet avoinna kaikille, riippumatta seksuaalista ja sukupuolista suuntautumisesta. Ja nyt tässä varmaankin lähiviikkoina aloitetaan uutena peliryhmä, eli pelataan porukalla jotain outoja lautapelejä, josta minä en ymmärrä mitään, mutta toivottavasti ryhmän vetäjät sitten. Mä tajan jättää tämän näin lyhyeksi, koska tämä aikataulu muuten venyy. Mä kyllä jaksasin tässä puhua, mutta tehdään näin, niin jos jotain kysyttävää, niin voi tulla nykäisen hiasta. Ja pieni mainospuffi, tuolla on pöydällä sitten materiaalia, jota kiinnostaa, voi ottaa, ja myös kynttilöitä on sitten myytävinä. Joulu lähestyy, pimeät illat, niin tervetuloa sitten Monikaisen, niin tehdään kynttiläkauppoja tuolla sitten. Aina pakollinen kaupallinen tiedote näin kapitalistisesta puolesta. Kiitos omasta puolestani.